Dieselmoottorin polttoainelaitteisto vaatii säännöllistä huoltoa. Suuttimissa ja pumpuissa on liikkuvia ja siten kuluvia osia. Polttoainelaitteiden huollolla voidaan varmistaa moottorin luotettava toiminta ja paras mahdollinen polttoainetalous. Huonon laiminlyönti voi johtaa vakavaan moottorivaurioon. Esimerkiksi pitkän reitin rahtiliikenteessä huoltoväli voi olla yllättävän lyhyt, jopa vain 3 vuotta. Moottori ei välttämättä oireile silmin tai korvin havaittavasti, polttoaineen kulutus voi vain kasvaa pikkuhiljaa. Vuotava suutin vaurioittaa helposti katalysaattoria ja hiukkassuodatinta. Modernin dieselmoottorin suuttimien huolto edellyttää erikoistyökaluja ja ammattitaitoista koulutuksen saanutta henkilökuntaa. Joutseno dieselasennus on Boschin, Delphin ja Continentalin valtuuttama korjaamo. Tästä osoituksena huolettu laite lähtee asiakkaalle uudessa, valmistajan alkuperäisessä pakkauksessa ja se on merkitty asianmukaisesti. Oikein huolettu suuti on kalibroitu ja testattu valmistajan ohjeen mukaan. Suuttimen kalibrointi on syötetty valmistajan huoltotietokantaan. Tämä on taas siitä, että suutin on huolettu oikein ja se toimii kuten valmistaja on tarkoittanut. Oikein huolettu osa on uutta vastaava ja sille myönnetään sama takuu kuin uudelle osalle. Säästö voi silti olla jopa puolet uusien suuttimien hinnasta. Joutseno dieselasennus tarjoaa tiettyjä huoltopalveluita myös vaihto-osaperiaatteella. Silloin asiakas saa huoletut osat asennettavaksi ennen kuin huoltoa kaapaavat tai vialliset osat on irrotettu moottorista. Suutinhuoltopalvelun lisäksi Joutseno dieselasennus huoltaa ja korjaa common rail-pumppuja, mekaanisia syöttöpumppuja sekä rivipumppuja ja mekaanisia suuttimia. Myös mekaaniset suuttimet korjataan käyttämällä alkuperäisiä varaosia. Kun huolletaan hyvin vanhoja tai erikoisia laitteita, uusia varaosia ei välttämättä ole enää saatavilla. Joutseno dieselasennuksella löytyy usein soveltava ratkaisu myös näihin tilanteisiin. Kaikki pumput testataan ja säädetään valmistajan arvoihin aina kun dokumentaatio on saatavilla. Yli 50 vuotta toimineella Joutseno dieselasennuksella on kattava dokumenttiarkisto aina 50-luvulta saakka.